Hyvää huomenta. Tässä ollaan vielä minuuttia vaille, niin tervetuloa kaikille, jotka ovat jo linjoilla. Tänään meillä on ilo ja kunnia saada Lenni Laukkanen Astu Labsilta mukaan yhteiseen webinaariin, missä käydään mun mielestä erittäin tärkeää aihetta läpi. Copilot-käyttöönottoja on aika paljon tehty, varsinkin näiden meidän Microsoft-kumppanien toimesta on niin kuin autettu asiakkaita ottamaan sitä käyttöön, niin ne eivät aina onnistu. Ja siitä tänään puhutaan, eli M365 Copilot, kun tekniikka ei riitä. Ja tässä Microsoft-kumppaniverkoston yhdistyksenä niin halutaan tuoda tämmöinen hyvin ajankohtainen aihe teille kaikille, missä Lenni käy läpi vähän löydöksiä, huomioita omista asiakaskeisseistä ja sitten onnistuneista myös, että mitä on tehty oikein ja niissä onnistuneissa ja millä lailla sitten ne ihmiset kannattaa huomioida. Mutta pidemmittä puhetta IMCP:stä hieman lisää tämän webinaarin loppupuolella ja silloin saa esittää muutenkin webinaarin aikana, saa esittää chattiin kysymyksiä ja voi olla, että avataan mikitkin, mutta kiitos paljon, kun pääsitte näin sankoin joukoin heti aamulla linjoille ja Lenni, ole hyvä. Kiitokset. Napataan tuosta presis päälle. Noin. Käydään tosiaan läpi vähän sitä, että mikä yhdistää onnistuneita käyttöönottoja isossa kuvassa ja mitkä on tärkeitä asioita huomioida, kun lähdetään viemään tekoälyä arkikäyttöön ja hakemaan niitä tuottavuushyötyjä, joita se meille tuo. Otsikkona mulla tekniikka ei riitä, johda asiakkaasi onnistumiseen. Jo heti alussa muistutan, että koskee myös omaa organisaatiota. Eli väittämä suutarin lapsella ei ole kenkiä, kumoutuu sillä, että mun aiempi esihenkilö kerran sanoi, että hän on ihan oikeasti suutarin lapsi ja heillä oli ihan parhaat kengät. Niin mä suosittelen kaikkia näitä arvioimaan myös suhteessa siihen omaan organisaatioon. Aloitan Aalto-yliopiston tutkimuksella, jonka mukaan 80% yrityksistä epäonnistuu tekoälyn käyttöönotossa, ei saavuta niitä tavoitteita, joita on odotettu. Tämä jotenkin aukesi mulle paremmin sitä kautta, että 20% onnistuu. Se jostain syystä tuntuu vielä pahemmalta kuin se, että 80% epäonnistuu. Aloin miettiä, että mikä tässä on niin vaikeaa. Aalto-yliopiston mukaan ihminen ja tunnepuoli unohtuu, että se on se heidän hypoteesi, vaikka sitä ei suoraan tutkimus osoittanut. Antoi vahvoja viitteitä siihen. Juttelin mun kaverin kanssa siitä, että mikä hänen mielestään on keskeinen tekijä tekoälyn hyödyntämisessä, niin Limnell Jarno sanoi, että rohkeus on keskeinen tekijä. YTK:n Satu sanoi, että heidän palaverit ei kerta kaikkiaan enää onnistuisi ilman tekoälyä, että paluuta ei ole siihen, että palaverin jälkeen sit alkaa sähköpostirumpa, kun palataan eri aiheisiin ja lähetellään muistioita ja muuta. Ja hän sanoi, että heillä onnistuminen on tullut siitä, että rohkea kokeileminen ja johdon innostunut esimerkki on ratkaisevia tekijöitä. No näähän kertoo, mitkä auttaa onnistumaan. Mitkä on sitten niitä vaikeimpia kysymyksiä ollut, niin ei suinkaan tekniikka, vaan eettiset ja turvallisuuteen liittyvät kysymykset. Tästä mä olen vetänyt semmoisen yhteenvedon, että kun toimitaan rohkeasti, vastuullisesti ja yhdessä innostuen, niin silloin ollaan tosi isosti jo itse asia ytimessä siinä, mitä pitäisi tehdä. Mä olen Lenni Laukkanen, Astu Labsin toimitusjohtaja ja perustaja, tehnyt tekkiä 3 eri vuosikymmenellä, mikä on järkyttävää ottaen huomioon, kuinka nuori kaveri mä olen. Mä oon heittänyt muutaman logon tuohon tuomaan vakuuttavuutta itselleni. Yhtiöitä, joilla mä oon käynyt puhumassa tekoälystä tai kulttuurimuutoksesta, auttanut rakentaa hallintajärjestelmiä ja vienyt tämmöistä
uudenlaisen johtamisen sanomaa tavallaan eteenpäin. Tekoälyä mä oon tutkinut vuodesta 17 tai 18, jolloin paljastuu tai valkeni se, että kyse oikeasti tunteiden tasolla kohtaamisesta, mikä tulee olemaan tulevaisuuden tosi tärkeä työelämätaito. Ja vaikka mä omasta mielestäni tiedostanut aika etukenoonkin tekoäly- ja robotiikan vaikutuksia työelämään, niin siitä huolimatta mut yllätettiin ikään kuin housut kintuissa, kun generatiivinen tekoäly yhtäkkiä löi läpi niin vauhdilla kuin löi työelämässä. Ja huomasin, että mä olin kuvitellut, että yrityksillä on vuosikausia aikaa harjoitella uudenlaisia tekemisen tapoja, uudenlaista kulttuuria ja johtamista, niin ei oikeasti ollutkaan. Sen takia työ pitää aloittaa nyt. Valitettava fakta kuitenkin on se, että Tilastokeskuksen tietojen mukaan joka 4. suomalainen yritys hyödyntää tekoälyä. Tämä on viime vuoden tilastodataa. Plussaa tässä on se, että kasvua vuoteen 2023 oli todella paljon. Väitän, että tänä vuonna tulee olemaan vielä enemmän, ja mä väitän, että ensi vuonna se alkaa näkyä viivan alla, että ketkä yritykset käyttää tekoälyä, ketkä ei. Mutta se edellyttää tosiaan sitä, että tehdään nyt niitä muutoksia ja lähdetään oikeasti miettimään, miten me saadaan ei pelkästään lisää kannattavuutta, mutta myös lisää liikevaihtoa, uutta liiketoimintaa ja liiketoimintamalleja. Viime vuoden joulukuu, tämän vuoden tammikuu, kyselytutkimus 70 tilitoimistolle. Kamalan usein sanottiin, että ei me käytetä, koska meillä on muutosvastarintaa. Yksi toimitusjohtaja tosin sanoi, että hänessä itsessään on muutosvastarintaa, koska hänen perustama tilitoimisto oli hänen eläkesuunnitelma. Ja nyt hän pelkää, että ennen kuin hän jää eläkkeelle, niin tekoäly vie koko heidän toimialan ja hän joutuu miettimään uuden eläkesuunnitelman. Eli tosi isoja asioiden äärellä pyöritty silloin. Mielenkiintoista on se, että muutosvastarinnalla on stigma sanana, mutta sehän on myös positiivinen asia. Se estää liiallista hötkyilyä ja toimii rauhoittavana ankkurina arjessa. Toinen mielenkiintoinen ilmiö on se, että nyt tänä keväänä, etenkin parin viime kuukauden aikana, muutosvastarinnasta ei ole puhuttu enää niin paljon. Nyt puhutaan enemmän polarisaatiosta, käytetään sitä sanana. Perustuu uusasiakastapaamisiin, joita meillä on ollut, ja kylmäsoittoihin, joissa ollaan kysytty asian perään. Osittain se kuvaa se polarisaatiokin muutosvastarinta, ja tämä ehkä kertoo siitä, että yritykset on entistä enemmän ottanut tekoälytyökaluja käyttöön. Sitten ne on havainnut, että heillä on ne heavy userit, jotka käyttää tosi paljon, ja sitten ne, jotka eivät käytä. Se, että sieltä löytyy heavy usereita, niin sehän tarkoittaa, että yrityksessä on käyttöä tekoälyllä. Ja se, että jotkut eivät käytä, niin sehän tarkoittaa, että joku siellä jarruttaa, joku vastustaa. Eli myös hiljainen epämukavuus tai epävarmuus tai epäusko niihin hyötyihin, niin on osittain muutosvastarintaa, merkkejä siitä. Erittäin tyypillinen tarjouspyyntö, mikä meille tulee, on se, että työntekijät tarvitsevat koulutusta, ihan käytön koulutusta, miten Copilotia käytetään tai miten ChatGPT:tä käytetään. Osittain siihen ehkä vaikuttaa se, että on tuotu voimalla esiin EUn AI Actia, joka edellyttää, että tekoäly hyödyntävät yritykset tarjoaa käyttäjille tekoälylukutaitokoulutusta, että se voi osittain biasoida että minkälaisia tarjouspyyntöjä tulee. Me ollaan kysytty 24 yritykseltä lähetetty kyselytutkimus ihan arjen tekoälykäytöstä, että mihin käytetään, minkä tyyppisiä tehtäviä, mitä työtä tekee, mihin haluaisi käyttää. Toteutusaika toukokuu ihan hiljattain valmistui, ja mielenkiintoista on se, että väittämän tekoäly on osa arkeani
kanssa on samaa mieltä 84% vastaajia. Kun kysyy tarkentavaa kysymykseen, että mihin tehtäviin tekoäly käyttää, lasten läksyihin, niissä auttamiseen, resepteihin, mitä mä tänään tekisin ruuaksi, tiedonhakuun netistä, ostosten tekoon, siis vertaillaan tuotteita, että mitä ostaa, opiskelu, somepostaukset. Eli nimenomaan arjessa kyllä valtaosa ihmisiä käyttää tekoälyä. Vähemmistössä oli työhön liittyvät vastaukset. Ja tämä on mielenkiintoinen, että vaikka sanotaan, että kun meillä on tätä polarisaatiota ja meillä on muutosvastarinta, niin samaan aikaan yli 80% ihmisistä arjessaan käyttää tekoälyä, työikäisistä ihmisistä. Vähemmän töissä. Toisaalta joka 4. sanoo käyttävänsä semmoisia tekoälytyökaluja, jotka ei ole työnantajan tarjoamia, ja he eivät kerro siitä työnantajalle. Ja tämä on suoraan sanoen, tämä tuntuu pieneltä luvulta, mutta on silti vakavan suuri. Eli varjo AI näyttäisi olevan ihan aito ongelma. Se, mikä on tullut ihan päivän selväksi, on, että me tiedostetaan tarve oppia. Esimerkkinä ne tarjouspyynnöt, mitä meille tulee. Esimerkkinä myös se, että tosi moni työntekijä pyytää ihan, että kerro, mä osaan arjessa käyttää tekoälyä, mutta miten mä käytän sitä töissä? Mihin tämä Copilot nyt auttaa mua? Miten mä teen sillä paremman raportin tai tuotan data-analyysiä jostain? Samaan aikaan, kun me tiedostetaan tarve oppia, niin me unohdetaan tarve muuttua. Tämä siitäkin huolimatta, että kun pyytää jotakuta oppimaan, niin samallahan sä pyydät muuttumaan. Ihan jo fyysisesti aivojen rakenteen näkökulmasta, mutta myös muutoin. Tapojen muuttaminen on todella vaikeaa. Aivot haluaa säästää energiaa, ne ei halua hassata sitä. Me biasoidutaan jo siinä, että ihminen omaksuu mieluiten semmoista tietoa, joka tukee jo olemassa olevaa maailmankuvaa, ja ihminen välttelee tietoa, joka aiheuttaa jonkinlaisia ristiriitoja omassa ajattelussa. Mikä tässä tulee haasteeksi tekoälyn kannalta, on se, että kun kyseessä on erittäin disruptiivinen teknologia, niin se ei riitä, että sitä osaa käyttää, eikä se, että sitä osaa soveltaa, vaan vaaditaan suurempaa muutosta ihan organisaation rakenteisiin, työnteon tapoihin ja valta-asetelmiin, päätöksentekovastuiseen. Jos näitä ei ole, jos tämmöisiä muutoksia ei tule, niin silloin tekoälyn tuottavuus, kannattavuus, sen tuoma uusi liiketoiminta on heinäkasa ilman neulaa. Se on ihan sama, kuinka paljon sä pöyhit siellä ja etsit, niin ei sitä löydy. Ei niin millään. Yksi iso syy on se, että prosessit on suunniteltu vanhojen työkalujen pohjalle. Jos miettii esimerkiksi mun työtä, no mä en tiedä mikä mun työ on, mä oon toimari, renttu ja myyjä ja valmentaja, kouluttaja, puhuja. Mä otin tästä paletista myyntityön esimerkiksi. Koska ihmiskunnalla ei ole koskaan aiemmin historiassa ollut mahdollisuutta vuorovaikuttaa luonnollisella kielellä tietokoneen kanssa, ja koska aiemmin ei ollut mahdollista lisätä kognitiivisten tehtävien tuotantomäärää ilman, että palkkaa uusia aivoja sinne rivin jatkoksi, niin meidän prosessit on suunniteltu siltä pohjalta, eli vaatimaan ihmistä tekemään erilaisia asioita. CRM:ssä löytyy asiakastietoja, niiden pohjalta soittaa jollekulle hyvällä tsägällä. No ensinnäkin hyvällä tsägällä joku vastaa. Jos käy vielä kovempi tsägä, niin sopii tapaamisen kalenteriin. Sen jälkeen mä vien sen meidän digitaaliseen myyntihuoneeseen ja asiakkuuden rakennan sinne esittelytilan ja sieltä taas tietoja CRM:ään. Miten tekoäly istuu tähän? CRM:ssä on omaa tekoälyä mukana, kännykässä on omaa tekoälyä mukana,
Sitten on Copilot mun Office-ohjelmistoissa, tuottavuusohjelmistoissa. Meidän digitaalisessa myyntihuoneessa on tekoälyä. Haasteeksi tulee se, että kaiken tämän keskellä olen minä ressukka, joka yritän noudattaa jotain järjellistä prosessia ja yritän miettiä, että käytänkö mä asiakaspalaverissa Copilottia tekemään muistiinpanoja vai käytänkö mä meidän digitaalisen myyntihuoneen tekoälyavustajaa, joka osaa antaa feedbackin siitä, että miten mä olen onnistunut myynnillisestä näkökulmasta. Tavallaan tekevät vähän samoja asioita eri näkökulmasta. Tai CRM:ssä, miten tekoäly siellä pystyisi päivittämään asiakastietoja, vai pitäisikö mun käyttää siihen jotain muuta tekoälytyökalua. Eli työkaluja on paljon, mahdollisuuksia on paljon. Mä koen, että mä osaan käyttää näitä työkaluja, mutta silti mä koen, että mulla on ihan hirveä härdelli mun ympärillä paljon erilaista tekemistä, ilman että mä pystyn tai jaksan arjessa miettiä, mihin mä mitäkin työkalua käytän. Eli sen sijaan, että mä opettelisin taas jotain uutta, niin mun pitää pysähtyä ja miettiä, mikä on se järkevä työn kulku. Mikä on se ihmisen ydinrooli. Eli fokuksen pitäisi olla minussa. Ei siinä, miten tekoäly nopeuttaa ehkä jonkun PowerPointin tekemistä, vaan siinä, että kannattaako tehdä semmoista PowerPointia, jonka tekoäly generoi mulle milloin vaan. Koska silloinhan ne ihmiset, joille mä esitän sen PowerPointin, pystyy saamaan saman PowerPointin halutessaan tekoälyn tuottamana. Todennäköisesti eivät edes halua PowerPointia, vaan sen tiedon, mitä mä jaan PowerPointin avulla. Vaikka myyntiluvut tai mitä milloinkin on tapana raportoida. Kun me keskitytään siihen, että mikä se ihmisen rooli on, mitkä on ne järkevät ydintehtävät ihmisellä, niin silloin me keskitytään myös siihen, mikä on meidän yrityksen kilpailuetu suhteessa ihmiseen, koska raudan softan prosessit voi kuka tahansa kopioida. Ne ei ole millään tapaa yrityksen kilpailuetua, vaikka kuinka haluaisi niin toivoa. Ne voi jonkun aikaa tuoda sulle jotain lisäarvoa markkinassa, mutta pitkällä aikavälillä joku voi kopioida ne. Ihmisiä ei pysty toistaiseksi kopioimaan. Eli se kilpailuetu syntyy sieltä ihmisen tehtävistä. Ja nyt tämä tekoälytyökalu tarjoaa meille erinomaisen mahdollisuuden määrittää uudelleen se, että mikä on ihmisen ydintehtävä, ydinfunktio, jossa ihminen on parhaimmillaan. Ja tämä edellyttää sitä, että toimitaan nimenomaan rohkeasti, vastuullisesti ja yhdessä innostuen, koska ollaan todella isojen asioiden äärellä. Ja miksi se vaatii rohkeutta, vastuullisuutta, yhdessä innostumista? Miksi tämä on tavallaan kokoaan suurempi asia on se, että maailma muuttuu nopeammin kuin koskaan. Teknologia kehittyy ihan jäätävää vauhtia, jolloin meidän on kyettävä valmistautumaan useaan erilaiseen tulevaisuusskenaarioon, kun me ei voida olla ihan varmoja, että mihin suuntaan tämä maailma on menossa. Paras tapa lähestyä asioita on se, että aloittaa kysymyksellä miksi. Tämähän on Simon Sinekin klassinen kyssäri. Se on myös erinomainen kysymys aivan kaikelle muutosjohtamiselle, aivan kaikelle arjen tekemiselle. Tekoäly on enemmän johtamisen haaste kuin teknologinen haaste. Siis mä oon välillä kurkkoni myöten täynnä sitä, kun sanotaan, että tämä työkalu ei pysty tohon ja mä petyin. Joo, varmasti se ei nyt kyennyt johonkin, mitä sä yritit tehdä, mutta onko sulle annettu muilta osin niitä onnistumisen eväitä, menestyksen eväitä, koska se aivan taatusti pystyy parin kuukauden kuluttua, tai sit sä oot yrittämässä tehdä jotain, mitä ei ole ikinä tarkoitettukaan, että tietokone tekisi vaan ihmisen ydin osaamista. Onko firman rakenteet kunnossa? Estääkö tekoälyn kyvykkyydet, estääkö ne sua tekemästä tehtävää vai estääkö oikeasti prosessi, jossa turhaan vaaditaan jotain semmoista, mihin tekoäly ei tällä hetkellä pysty. Nämä on todella
kompleksisia kysymyksiä. Kysymys miksi, se on muutosjohtamisen selkäranka. Ilman vastausta tähän niin ei ole suuntaa. Silloin ei ole myöskään merkitystä, ja kun nämä puuttuu, niin ei ole sitoutumista. Eli jos ei osata kertoa, miksi me olemme ottamassa tekoälyä käyttöön, niin silloin ei myöskään porukka sitoudu, eikä tiedetä, mitä tässä tarvitsisi tehdä. Se miksi toimii ikään kuin muutoksen kompassina. Ja kun perusteet on selvät, niin viestintä muuttuu paljon helpommaksi. Pystyy johdonmukaisesti viestimään. Kuka tahansa pystyy tekemään päätöksiä epävarmuuden hetkellä. Ja on mahdollista ohjata resursseja, energiaa oikein. Vasta sen jälkeen, kun tiedetään, miksi me ollaan tekemässä asioita, mikä on se meidän juttu tässä, sen jälkeen pystytään alkaa muuttaa kulttuuria. Kulttuurilla tässä kohtaa viittaan uuteen työnteon tapaan. Semmoiseen työnteon tapaan, jossa tekoäly on aito kumppani niin työntekijälle, prosessille kuin koko yhtiölle. Käytännössä yrityskulttuuri. Kamalan usein ajatellaan, että yrityskulttuuri on tyyliin kumpaajaa leirinuotiolla tai joku semmoinen kiva lisä, johon on mahdollisuuksia silloin, kun taloudessa menee hyvin. Todellisuudessa yrityskulttuuri on sitä, miten ihmiset toimii, miten he tekevät päätöksiä ja miten he kohtelevat toisiaan arjessa, kun johto ei ole katsomassa. Tämä on tosi tärkeä asia. Esimerkkinä johtamisen, teknologian ja yrityskulttuurin ristiriidasta. Mä oon ollut aikoinaan nuorena jamppana tallentamassa rahtikirjoja. Siellä oli käytäntö, että kun tekee näppäilyvirheen, pitää nostaa käsi pystyyn, jolloin päivystäjä tulee paikalle, korjaa sen virheen. Se oli estetty virheiden korjaaminen tietokoneella itse. Päivystäjä tulee korjaamaan sen, ja siellä oli aina seinällä kerrottiin, kuinka moni on kuinkakin monta näppäilyvirhettä tehnyt. Ja firman teoria oli se, että kun tätä kautta näppäilyvirheiden tekemisen määrä pienenee, jolloin laatu ja tehokkuus kasvaa. Mitä tapahtui käytännössä? Käytännössä me löydettiin tietty näppäinyhdistelmä, jolla tietokoneen lukitus aukesi ja ne näppäilyvirheet pystyi korjaamaan itse. No seurauksena siellä alkoi kaikilla olla 0% näppäilyvirheitä, mutta yllättäen se tehokkuus ei parantunut ollenkaan. Siinä tulee tosi iso ristiriita johdon tavoitteiden, toiminnan, teknologian ja sit yrityskulttuurin välillä. Ja yrityskulttuurin näkökulmasta tämä siis johti siihen, että työntekijät naureskeli yhtiölle, naureskeli päivystäjäkäytännölle ja rapautti sitä yhtiön eteen tekemistä. Miten yrityskulttuuria lähdetään muuttamaan? Miten sitä voi johtaa? Ei ole helppoa etenkään tekoälyn kohdalla, koska tässä pitää yhdistää tosiaan kulttuurin johtaminen, teknologisen muutoksen johtaminen ja parhaissa yhtiöissä myös käytäntöjen, prosessitason käytäntöjen ja hallintajärjestelmien muuttaminen. Eli tässä menee monta muutosta yhtä aikaa. Mutta mä oon koonnut 5 vinkkiä niistä keisseistä, joissa on onnistuttu ottamaan tekoälyä hyvin käyttöön, onnistuttu tavoitteissa. Koonnut tähän niitä käytäntöjä, että mitkä yhdistää näitä onnistuneita keissejä. Ensinnäkin nykytilan selvittäminen ja miksi kysymykseen vastaaminen. Tämä on ollut aivan selkeä, että onnistujia, parhaita tekoälyomaksujia yhdistää nimenomaan näiden hoitaminen kunnolla. Eli ennen kuin myydään asiakkaalle tai omaan organisaatioon mitään ratkaisua, niin pitää sanottaa se lähtötilanne ja muutostarve. Esimerkiksi millainen on nykyinen toimintakulttuuri ja työn tekemisen tapa. Mikä on haluttu tulevaisuuden tilanne, mikä on meidän yrityksen ydinjuttu, miksi me ollaan olemassa ja mikä on muutoksen merkitys tälle meidän joukkueelle.
Kun nämä osataan sanottaa, niin silloin on yhteinen näkemys siitä, että missä me ollaan nyt, minne me ollaan menossa, minkä takia me ollaan matkalla. Ilman näitä niin se tekoäly jää hirveän helposti irralliseksi työkaluksi, mutta kun on se miksi-tarina olemassa, niin se motivoi porukkaa ja luo merkitystä sille työlle, jolloin ihminen on valmis pinnistelemään vähän enemmän oppiakseen uutta ja muuttaakseen totuttuja tapoja toimia. Sitten on muutosryhmä ja tiekartta. Tämä on ollut aivan selkeä yhdistävä tekijä, että on vastuutettu tekoälyn käyttöönotto jollekulle. Vastuutettu koko sen tavoiteltu muutos tietylle ryhmälle ihmisiä. Henkilökohtaisesti mä toivoisin, että se olisi johtoryhmä. Joissain yhtiöissä se on, toisissa se on erillinen ryhmä, joka raportoi suoraan johtoryhmälle. Mutta ehdottomasti tarvitaan vastuuihminen sille, että kuka omistaa muutoksen. Pitää löytyä poikkitoiminnallinen tiimi tai henkilö ohjaamaan käyttöönottoa. Lisäksi pitää olla selkeä tiekartta, pitää olla selkeä vaiheistussuunnitelma kirkkaana. Ilman tämmöistä selkeää vastuuta ja rakennetta, niin se on sattumaa, että onnistuuko vai ei. Totta kai se voi joskus olla perusteltu ihan vaan kevyesti kokeilla ja jättää asia sattuman varaan, mutta silloin ei voi odottaa hirveän paljon tuottoa sille investoinnille, koska teknologiakin tarvitsee oikeasti ohjelman, ei pelkkää lanseerausta. Eli se, että nyt me otettiin nämä Copilotit käyttöön, siinä on työkalut, mikset jo käytä, niin tämän tyyppinen lähestyminen ei kerta kaikkiaan toimi. Kolmantena asiana viestintäsuunnitelma ja tarina. Eli iso tarina perustuen siihen miksi-kysymyksen vastaukseen, mikä on se meidän story, mitä me ollaan nyt tekemässä, ja kaikki muu viestintä sen ympärillä. Ei ole pelkkä yksi viesti, joka kuukausipalaverissa käydään porukalle läpi, vaan ihan viestintämalleja esihenkilöille sillä tasolla, että miltä tavoiteltu muutos näyttää arjessa, mistä kukakin voi tunnistaa, että nyt me tehdään oikeita asioita, nyt me ollaan menossa oikeaan suuntaan. Ja ehdottomasti avoimuus ja luottamus on tärkeitä. Jos ihmiset alkaa kokea, että tekoäly tuodaan, jotta heidät syrjäytetään, tai tekoälyä tuodaan valvomaan, vahtimaan heidän työtä, niin peli on siinä kohtaa oikeastaan menetetty. Toisaalta, jos tavoite on vähentää henkilöstökuluja tekoälyn avulla, niin sekin pitäisi sanoa aika suoraan. Silloin kaikki tietää pelihenget, missä mennään ja mitä ollaan tekemässä. Tosi tärkeää sitoutumisen kannalta jälleen kerran, että ilman viestintää se tekoäly jää näkymättömäksi ja unohtuu arjessa. Neljäntenä onnistuneita keissejä yhdistävänä on koulutus ja tukipolku rooleittain. On ollut keissejä, jossa yhtiöllä on esimerkiksi viikoittaisia cornereita tai millä nimellä tekoälyvartteja ilman, että edes osallistumista niihin mitataan tai ilman, että niillä on selkeää tavoitetta. Hyvää on se, että pyritään pitämään tekoälyä esillä. Hyvää on se, että luodaan foorumi, jossa käydä keskustelua, mutta pitää olla spesifimpi suunnitelma. Kaikki ei tarvitse kaikkea koulutusta ja semmoinen yleinen keskustelu siitä, että mä olen havainnut tekoälyä, että voi hyödyntää tekoälyä tämmöisen ja tämmöisen, niin se ei tarkoita vielä sitä, että muut alkaa omaksua sitä omaan käyttöön. Paras lähestymistapa on se, että jokaiselle roolille, jokaiselle työtehtävälle tavallaan oma koulutus ja tuetaan niitä ihmisiä, jotka toimii muutosvetureina tai muutosagentteina, jotka on niitä heavy usereita, että heillä on riittävää tukea koko ajan. Että mieluummin se yhteinen inspiraatio ja innostus rakentuu siellä arjessa, ei niinkään siinä kerran viikossa tapahtuvassa palaverissa.
Ja tosi tärkeää ottaa HR mukaan, koska heillä löytyy valtavasti kokemusta nimenomaan osaamisen kehittämiseen ja tämmöiseen tukeen arkeen. Ja sitten viimeisenä pienet kokeilut, jatkuva palaute. Kande hyväksyy fakta, että yksi työkalu ei sovi kaikkiin työtehtäviin. Kaikki käyttötapaukset ei sovi myöskään tekoälylle, eli jälleen kerran se, että mikä on ihmisen tehtävä, kun se on selvillä, niin kaikkiin muihin tehtäviin etsitään oikeat työkalut. Onnistuneet firmoja, monihan on kokeillut erilaisia pilotteja, on kokeiltu erilaisia käyttötapauksia. Onnistuneita yhdistää se, että siellä on määritetty, rajattu todella tarkasti se, mihin me kokeillaan tällä kertaa käyttää tekoälyä, ja on selkeä fail pass, mistä me tiedetään, että kokeilu on onnistunut. Eli se vaatii se ennakkojumpan ajatuksissa, että mikä meidän tavoite on. Ja totta kai tähän liittyen myös se suunnitelma siitä, miten siirrytään, miten laajennetaan käyttöä, eli miten siirrytään täystuotantoon. Ja jatkuva palaute, miten tällä hetkellä menee, mitä me voidaan kokeilla seuraavaksi, mitä opittiin tästä kokeilusta. Iteratiivinen kehittäminen ylipäätään luo tosi paljon omistajuutta myös siellä arjessa, arkityössä ja auttaa löytämään niitä hyötykäyttökohteita. Tämä auttaa myös välttämään turhia pettymyksiä. Eli myös on osa sitä odotusten hallintaa, mikä on tosi tärkeässä roolissa. Monella perimmäinen kysymys on se, että mistä lähtee liikkeelle. Me ollaan Astulabsissa luotu AI-kompassi, kertaluontoinen palvelu. Kalenteri sijoittuu tyyliin 3 kalenteriviikolle johtuen siitä, että edellyttää kyselyä sekä henkilöstölle että esihenkilöille plus paria pienimuotoista workshoppia, vaikka työmäärällisesti. Tämä on kohtuukevyt ja helppo jumppa, jota suosittelen kaikille. Käydään läpi henkilöstö, liiketoiminta, johto, teknologia omina osa-alueinaan, niiltä priorisointitarpeet, heikkoudet, vahvuudet, riskit, mahdollisuudet ja toimenpideehdotukset näiden pohjalta. Ja katsotaan suoraan, että mikä osa-alue on tavallaan se, mitä pitää priorisoida, että onko se oikeasti se henkilöstö ja osaaminen, vai onko se kenties hallintajärjestelmät, prosessit, ohjeistukset, tai se, että data on siiloutunut, tai että se asia pitää ratkoa ennen kuin voidaan ottaa tekoälyä käyttöön. Lopputuloksena konkreettinen tiekartta, jossa toimenpiteet on priorisoitu ja aikataulutettu, mikä kannattaa tehdä itse, mikä hankkii muualta ja mitä muita vaihtoehtoja toimenpiteille on. Koko yhtiön osalta yhteenvetona katsotaan kypsyysaste tekoälyn hyödyntämiseen, kuinka suuri osa parhaista käytännöistä täyttyy, mikä se tekoälytyökalujen käyttöaste on ja mikä on hyödyntämätön potentiaali, mikä on aika tärkeä asia investointeja miettien, ja sitten luvattomien tekoälytyökalujen käyttö, koska niihin liittyy tosi paljon riskejä. Kun nykytila on selvillä, niin pystymme tukemaan organisaatioita kulkemalla siinä rinnalla. Meillä on kasvuohjelma, palvelukokonaisuus, 3 eri osa-aluetta siihen, eli tuetaan henkilöstöä, tuetaan prosessikehitystä, hallintajärjestelmiä ja tuetaan johtoa kehittämään yhtiötä eteenpäin aina AI-natiivitasolle saakka. Kiihdyttämö sateenvarjon alla toteutetaan kerta- ja projektiluontoisia toimeksiantoja, koska ollaan huomattu, että tarvitaan myös erityyppisiä työpajoja tai tutkimuksia tai johonkin tiettyyn hyvin kapeaan nicheeseen liittyvää tukea. Ei kuitenkaan tehdä yksin kaikkea, vaan halutaan tehdä kumppaneiden kanssa. Me tiedetään, mikä on meidän vahvuus, se on teknologia ja ihmisen yhdistäminen. En haluaisi sanoa, että kulttuuri- ja muutosjohtaminen, mutta siellä alueella liikutaan.
Ei olla IT-kumppani, ei olla softatalo, ei olla perinteinen prosessikehitystalo. Asiakkaat tarvitsevat tosi usein laajaa tukea, tarvitaan se tekninen puoli sinne, tarvitaan lisenssit jostain, tarvitaan perusinfraa kuntoon, tarvitaan ehkä omaa räätälöityä softaa, niin halutaan tehdä näitä kumppaneiden kanssa ja nimenomaan niin, että kasvatetaan sitä yhteistä kakkua, ei maksimoida omaa siivua. Eli mitä tahansa jeesiä tai tukea ikinä tarvitte joko omaa organisaatioa tai teidän asiakkuuksiin, niin heittäkää viestiä mulle tai meidän myynnin sähköpostiosoitteeseen, niin rakennetaan semmoinen win-win situation kaikille. Tämä on tosi tärkeä tilanne ihan jo kansantalouden näkökulmasta, koska tekoäly on halvin mahdollinen investointi. Tämä on halvempi investointi, mitä on ollut vuosikymmeniin mahdollista tehdä suhteutettuna niihin odotettavissa oleviin hyötyihin ja tarjoaa meille aivan loistavan mahdollisuuden nostaa myös Suomea sieltä suosta, johon me ollaan joko ajauduttu tai meidät on johdettu, miten sen haluukaan miettiä. Tämä oli mun osuus. Siirrän, Risto, puheenvuoron takaisin sinulle. Kiitos paljon, Lenni. Erittäin ajankohtainen aihe tosiaan, ja Lenni voi olla yhteydessä. Hänen niin kuin viimeiseen tähän slaidiin kiteytyi myös meidän niin kuin IMCP:n tavoite, eli me halutaan, että Microsoft-kumppanit yhdistää voimansa ja hyödyntää toisiaan maksimoimaan sitä niin kuin omaa liiketoimintaansa. Eli yksin ei tarvitse tehdä ihan kaikkea, vaan nimenomaan niin kuin verkostoidutaan ja tehdään yhteistyötä. Itse IMCP:stä vielä ihan muutama sana, eli tosiaan meillä on erilaisia tapahtumia, niistä kohta tässä lisää sekä fyysisiä että tällaisia digitaalisia webinaarin muodossa ja kansainvälisiäkin. IMCP:hän on tämä Microsoft-kumppaniyhdistys on osa tämmöistä globaalia yhdistystä, että meitä on useassa maassa ja jos ette ole vielä jäseniä, niin pääsee helposti jäseneksi, eli 282 € vuodessa on yrityskohtainen hinta, eli tosi pieni summa siitä, että pääsee ikään kuin mukaan siihen toimintaan ja verkostoitumaan ja saamaan tavallaan, voisi sanoa, niin kuin omaa liiketoimintaa uutta puhtia siihen kumppanuuden kautta. Nopeasti vilautan vielä tulevia tapahtumiamme tässä, jotta vähän hahmottuu. Eli meillä on tuossa oikeastaan ihan yksi tapahtuma nyt tässä vielä kevään lopussa, sitten tulee hieman taukoa ja sitten syksyllä on taas luvassa aktiviteetteja. On padelkisoja, golfkisoja, Euroopan Illuminate-tapahtuma, mikä on Valensiassa. Ja sitten on muutamia, missä vielä niin kuin päivämäärät tarkemmin ovat hakusessa, mutta on Ignite-tapahtumaa ja Partner Center Week-webinaaria tulossa. Erittäin mielenkiintoinen tässä Vesku Paanasen sisältö sitten kesän loppupuolella, missä nyt kun Microsoftilla vaihtuu tämä fiskaali, niin sieltä MICPP-ohjelman viimeiset vinkit ja muutokset vielä siihen. Hän piti tuossa vuoden alkupuolella tosi hyvän webinaarin, mikä löytyy myös nauhoitteena. Tämmöisiä muun muassa, ja toki lisääkin on tulossa. Ja ihan vielä iteyttäen, eli nyt kenelle tämä yhdistys on, että jos olet Microsoft-kumppanin yhdistyksestä ja liiketoiminnasta vastaava henkilö, niin yleensä tämä on erittäin relevantti, eli teknisille löytyy erilaisia foorumeita. Mutta näin IMCP:stä lyhyesti, jos on Lennille vielä kysymyksiä tähän teemaan, niin chattia saa käyttää, saa myös hyödyntää ääntä, eli jos ottaa mikin käyttöön, niin saa kysyä suoraan kysymyksiä. Sillä aikaa, kun odotellaan ensimmäisenä, mä mietin sitä, Lenni, tuossa, siis vaikka on niin kuin markkinoinnin funktiossa, niin meillä on aika paljon näkyvyyttä myös siihen yritysten tilanteeseen, mitä siellä tavallaan päättäjät kertoo, kun me heitä haastatellaan tähän tekoälyn käyttöönottoon liittyen.
Ja osut mun mielestä tosi hyvin siihen, että ne yritykset ikään kuin ne tuntuu olevan umpikujassa, jotka ikään kuin on vaan antanut sen lisenssin käyttöön ja se on tosi ikävä tilanne, että huomaa, että siinä on tiettyä semmoista pettymystä ilmassa ja sitten taas toisilla on selvästi niin kuin tilanne ihan erilainen. Se on jännä tämä polarisoituminen. Sekä polarisoituminen yrityksen organisaation sisälläkin, että niin kuin puhuttiinkin, että on niitä superkäyttäjiä. Mutta mä jäin itse miettimään sitä niin kuin tiekarttaa, että koen, että onpas muuten jännä tilanne, kun joka viikko melkein tulee uusia ominaisuuksia ja kyvykkyyksiä, niin sitten jäin miettimään, että miten hankalaa itse se on tehdä, kun ei tiedä, mitä kaikki on mahdollista niin kuin muutaman kuukauden päästä. Tämä on varmaan sellainen epävarmuustekijä, mikä pitää jollakin lailla vaan kestää ja huomioida. Mutta joo, ole hyvä Teemu. Hei, Teemu Varpainen tässä Privacy Designerista, moi. Kiitos Lenni hyvästä esityksestä ja tosi tuttuja teemoja tuossa tulee vastaan. Ja tässä varmaan niin aika hyvin kuvasit sitä, että on tämmöistä niin polarisaatioita ja pelkoa ja hyvin niin erilaista niin yritysten kesken, mutta yritysten sisälläkin. Et me tehdään tämmöistä regulaatiosoftaa ja yritetään niin ratkaista näitä AI-pelkoja ja GDPR ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja tämähän on ihan selkeä semmoinen jarru ja este, erityisesti niin julkishallinnon projekteissa, mutta myös niin isommilla organisaatioilla. Et pelätään vähän sitä, että voidaanko lähteä eteenpäin, mitä kaikkea pitää tehdä ja niin päin pois. Ja meille tulee viikoittain isojenkin organisaatioiden niin suunnasta semmoisia ilmoituksia, että pitäisi saada ylihuomenna tehtyä vaikutusten arviointi, koska projekti on kriittisellä polulla ja kaikki seisoo. Ja se on tavallaan niin kuin hämmentävää, miten niin kuin heikolla tasolla ikään kuin se ymmärrys siitä asiasta on ja niin päin pois. Ja voi vaan kuvitella, millaista se on pienemmissä organisaatioissa. Ja sitten ehkä semmoinen niin kuin tuntemattoman pelko niin estää niiden hankkeiden eteenpäin viemistä, erityisesti jos käsitellään henkilötietoja. Eikä se tietysti auta, että nimenomaan tämä AI Act, no se on jo voimassa ja sitten ne sanktiot on astumassa voimaan, niin mä luulen, että se niin kuin pikkusen lisää sitä pelkoa ja ehkä jäädyttää asioita välillä enemmän ja tuommoisten asioiden kanssa ollaan painittu ja näin päin pois. Toi on ihan totta ja on paljon pienemmissäkin yrityksissä. Jos mennään PK-sektoriin sinne P-puolelle oikeasti pieniin yrityksiin, niin niiden etu on se, että ne ei mieti liikaa. Eli siellä saatetaan välillä oikoa mutkia turhankin paljon, mutta toi on tehnyt tosi hallaa toi keskustelu siitä AI-aktista, kun käytännössä se voi tiivistää niin, että jos sä et ole tekemässä jotain, mikä tuntuu muutenkin jo rikolliselta ja pahalta ja eettisesti väärältä, niin silloin sä oot ihan oikealla tiellä. Niin kuin nämä vaikutusten arvioinnit tai kriittiset algoritmit, ne ainahan ollut säätelyä niihin liittyen. Et eihän se ole mitään muuta kuin tekee vaan määrämuotoista työtä ja täyttää parit paperit. On tietoinen siitä, mitä on tekemässä, mihin tämä teknologia taipuu. Käytännössä sen dokumentointi, niin se on. Mä en ole ihan varma, mikä on sun kokemus? Voiko se olla vaan semmoinen ihana tekosyy olla tekemättä asioita? Antaa itselleen tavallaan luvan olla oppimatta uutta tai ottamatta riskejä teknologian soveltamisessa, kun voi vedota siihen, että tulee sanktioita. Ehdottomasti. Joo, se muutoksen vastarinta, niin kuin Ukkosen johdatti, että kyllähän minä, mutta kun, eikö niin? Jep. Mutta ja kyllähän siinä tietysti niin kuin vähän eri asemassa julkishallinnolliset organisaatiot ja sitten ikään kuin yritykset, että yritykset voi ja ottaakin nähtävästi vähän riskiä, vaikka siinä on niin kuin tuntuvia vaikutuksia ainakin teoriassa, mutta sitten julkishallinnon puolella, kun vastuu henkilökohtainen, niin sen tavallaan ehkä ymmärtää, että viranomaiset ja virkamiehet tietysti lukee usein kuin piru raamattua niitä sääntöjä, ja sitten kun vastuu on henkilökohtainen, niin se koetaan, vähän ylikoetaan ikään kuin, että täällä pitää tehdä jotakin ja niin päin pois. Kun meillä on Marketplaceissa tarjolla tuommoinen, niin kuin tee se itse vaikutusten arviointi, niin tavallaan se vastaa siihen tarpeeseen ja se tavallaan rakentuu meidän tämmöisen isomman niin kuin softa-platformin päälle, missä on sitten sen 70 miljoonaa sääntely kehikkoa yhtä aikaa voimassa, mutta ollaan ratkaistu. Se nähtävästi on niin kuin, sanoisin tuhansien organisaatioiden ongelma
Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että se itse niin kuin sääntely on itsessään rikki ja se valvonta on vielä enemmän rikki. Meillähän tämä tavallaan niin kuin positiivinen, mutta vähän ehkä surullinen tilanne. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin siitä, jos mennään vähän niin kuin ylätasolle tuosta tekoälystä ja mennään sen tekoälyn hallintamalliin, niin siinä olisi taas niin kuin oikeasti niin kuin arvoakin tuotettavissa organisaatiolle ja se olisi tämmöinen niin kuin strateginen johtamisen väline ja niin päin pois. Koska nyt tässä tulee, niin kuin sä kuvasit, että johdolla on hirveä paine, että tehostakaa toimintaa 50% porukasta ulos karikoiden, että saadaan tehoja. Sitten siellä on niitä ikään kuin innokkaita pellepelottoja, jotka käyttää ilman lupaa ja tuo oikeita riskejä yritykseen. Ja sitten saattaa olla vaikka joku, sanotaan tukkuri, tai Microsoft, joka niin kuin haluaa puskea se 400 000 myymätöntä Copilot-lisenssejä Suomeen ja niin päin pois. Ja niin kuin sanoit, niin siinä on tämä yhteiskunnallinen kerros, että me voitaisiin ehkä 20 vuoden tauon jälkeen niin nostaa tuottavuutta Suomessa. Niin onhan ne paineet niin kuin ihan hirvittävät ja aiheesta. Niin kaikilla keinoilla eteenpäin. Kiitos Teemu. Sä voit muuten Teemu laittaa vielä Privacy Designerin kontaktit tuohon. Joo, tässä chattiin. Oona tuli viesti. Lenni, onko sinulla mahdollisuus katsoa? Ihan hyvä, relevantti kysymys. Kiitos Oona. Kertakaikkisen erinomainen kysymys. Valitettava fakta on se, että tämä on jenkkiläinen tutkimus. Mä en ole varma, onko tämä sovellettavissa suoraan Suomeen, että organisaatioilla voi kestää jopa 2 vuotta ennen kuin ne todelliset tuottavuushyödyt organisaatiotasolla tulee esiin. Se on yksi näkökulma, mikä vaikeuttaa sitä, että johto pysyisi innostuneena ja näyttäisi sitä esimerkkiä ja liian helposti kvartaalimaailmassa johto ajattelee, että kun tulokset ei tullut heti, niin ei nyt hirveästi huudella tästä, että keskitytään johonkin kiireisempään. Se on yksi haaste tuossa. Yksilötasolla tämä on paljon helpompaa ratkoa. Tämä nimenomaan noissa onnistuneissa asiakkuuksissa, onnistuneissa keisseissä on se, että kokeillaan johonkin hyvin rajattuun käyttökohteeseen ja sitä kautta haetaan niitä nopeita onnistumisia. Me ollaan pyritty esimerkiksi AI-kompassin avulla siihen, että se kalenterissa rajoittuu niin lyhyeksi kuin mahdollista, jotta sieltä tulee heti yritysjohdolle niitä onnistumiskokemuksia. Sama koskee käyttöönottoa. Tuossa oli tosi valitettava keissi. Organisaatio otti yhteyttä, että he on vuosi sitten hankkinut vajaa 40 lisenssiä Copilot eli Sore pilottiryhmälle. Nyt he halusivat arviota siitä, että uusiiko he niitä vai ei, koska ainoastaan 5 on käyttänyt. Kaikki oli alkukoulutuksen jälkeen innostuneita, sen jälkeen käyttö lopahti. No sehän johtuu siitä, että sieltä puuttuu se johdon näyttämä esimerkki, sieltä puuttuu se yhteinen miksi-tarina, miksi otimme nämä käyttöön, jolloin ei ole sisäistä motivaatiota, mutta puuttuu myös ihan niitä tukirakenteita. Vaikka mä tuossa sanoin, että esimerkiksi viikoittainen kahvivartti tai cornerikeskustelutilaisuus ei ratkaise yksin mitään, niin se auttaa pitämään sitä innostusta yllä, jos siellä on esimerkiksi johtoa tai vertaisia kertomassa niitä oman arjen pieniä onnistumisia. Ja tähän pystyy ohjaamaan erilaisilla käytännöillä, vaikka kuukauden tekoälyn tehokäyttäjäpalkinto tai jonkinlainen insentiivimalli siihen, että mikä se käyttöaste on. Mutta se on tosi tärkeää nimenomaan tarjota heti alusta lähtien sen lainausmerkeissä kaikille koulutuksen jälkeen niitä räätälöityjä roolikohtaisia tehokoulutuksia, jolloin se todennäköisyys saada omassa arjessa jotain hyötyä, oikeaa hyötyä irti, niin on paljon korkeampi. Ja sitä kautta alkaa, tai se innostuskin pysyy sit korkealla. Siihen rinnalle kannustus ja tuki kokeilla rohkeasti, leikitellä, olla hassu. Eli madaltaa ihmisten kynnystä silleen, että uskaltaa kokeilla Copilottia sellaiseen, mihin ei ole aiemmin kokeillut. Uskaltaa eri tilanteissa katsoa, että onnistuuko se tällaisessa tai tollaisessa. Mutta kuten kaikessa muutoksessa, niin se on
sisäinen motivaatio, joka pitää saada herätettyä. Eli tosi vahvasti se tarina, miksi me olemme tämän asian äärellä, mitä me tavoittelemme sillä, että otettiin nämä työkalut käyttöön. Kiitos. Jos tulee vielä kysymyksiä, niin voi vielä, me ollaan yliajalla toki, mutta voi vielä kirjoittaa. Minä kiitän tässä, Lenni, sinua sekä kaikkia linjoille tulleita, ja saa tosiaan olla yhteydessä Lenni ja varmaan linkkarikin lähetellä kontaktipyyntöjä. Mun mielestä Lenniä kiva seurata, siellä tulee ajankohtaisia näkemyksiä ja muutenkin sanotaan infoa niin kuin tähän kontekstiin aika hyvin. Niin, ei muuta kuin kaikille hyvää tähän viikonlopun puolelle siirtyä pikkuhiljaa. Tässä on vielä torstaita jäljellä, perjantain kohta, ja ollaan yhteydessä. Rekisteröikää näihin meidän tuleviin tapahtumiin, kun ne tulevat saataville. Ja niille, jotka eivät ole IMCP-jäseniä vielä, niin tosiaan imcp.fi, niin sieltä pääsee sitten liittymään mukaan. Kiitos teille paljon ja mukavaa päivänjatkoa. Kiitos.